Mutta eikö Toni saanut sen vihjeen siitä? Se ei kertonut sitä meille. Miksi se heittää? Mikä tää on? Mä en tiedä mikä toi on. Onks tossa ollut jotain? Mitä tossa on ollut? On aiku, siinä on ollut suolaa. Mä en yhtään muista mikä tossa on ollut. Suolaa. Mikä muista mitä siinä on? Suolaa. Ei ainakaan Dotsi, ei kirja, Suolaa. ei. Mikä tossa on ollut? EMF. Ei. Onko se EMF? Ei se ole EMF, kun EMF on tossa. Joo, sitten sä heittelet vaan et ihan niinku sä oot tossa kiinni. Ei siinä oo mitään, ymmärrätkö? Sä oot ihan väärässä. Mikä tosta puuttuu? Tossa on 3 tyhjää vaan, ei mulla mä tiedä mikä toi on. Suolaa. Mun mielestä lämpömittari on tässä. Suola. Lämpömittarin tässä, EMF on tossa. Suolaa. Kirja on tossa. Siis se voi olla, se ei voi olla edes pakkanen. No mitä sä... Tossa on EMF-hyppy. Se on varmaan EMF. Ei. Se EMF, kyllä. Ei. Heitä jos se on EMF. Ai ei oo EMF. Suolaa. Tässä oli ei. Suolaa. Suolaa. Ei ollut. Ei ollut. Onko se... Mitä muut täällä on? Suolaa. Se ei oo Brit. Millä kirjaimet se alkaa? Onko se A? Onko se B? C? D? E? F? Ottaa mennä Tomi. H? I? J? K? L? M? N? O? Siis voiko se olla mikään muu kuin UV? R? S? Mikä vitsi? Se Spirit Box on. Spirit Box, me saatiin jo Spirit Box. Tai me saatiin se ihan sellainen rehellisen keino, eikä tosta... Mikä toi on? Mä en tiedä. Suolaa. Mikä toi on? Mikä tässä puuttuu? Miksi mä en muista? Suolaa. Tosta puuttuu... Suolaa. Siis tiedätkö Toni sen 3. vihjeen? Heitä se kuppi, jos tiedät. Se tietää se. Ei siis tiedätkö mikä se on se aave? Ei, siis sori, tiedän. Tiedät mikä on aave? Okei. Onko se Deogen? Mitkä ne oli ne 3 mitä se sanoo siellä, mä unohdin näin. Oota. Onko se Deogen? Mä en tiedä mitä sä heität tähän sitä vaan. Onko se Raijo? Se hitäsi jokaisella, ei tää nyt niinku... Teija. Goria. One. Phantom. Mitä reitti? No ei se oo, en usko sua. Banshee. Mut sä aiemmin sanoit, että se ei oo EMF. Ai Banshee! Eiku reitti. Mut aiemmin kun mä kysyin, että eli se on EMF, niin sit se heitti sen sillä että se ei oo EMF. Nyt tässä on vähän mixed signals. Mä uskon, mä luulen, että se on... täällä vaan kiusaa meitä. Ehkä mä veikkaan, että se on EMF, kun siinä oli se vitosen hyppyä lasku. Ei vittu, se on suolaa mikä siinä on. Niin, suolaa. Suolaa. Niin katsoin perkele. Niin olikin. Mä heitä vein sinne suolaa, tästä otin sen näin. Joo, hyvin tehty, no niin kyllä me tiedettiin. Se oli ihan selkeä. Joo, no niin, saa yksi reitti laitettu. Yes, hyvä. Ei hitto teitä. Tää oli tosi yksinkertainen ja helppo. Tää oli ihan helppoa. Kyllä me hoidettiin hyvin. Tonnistu mitään kyllä tähän hyötyä.